tässä on luolajahti menossa. Mutta muutama paikka käy vaan kahtoo. Venterieri on joku vai. Katsotaan jos sieltä joku supi löytyisi. No täällä taitaa supi tulla sinne heti. Supieläkin menee tulee. Heti ensimmäisessä paikassa. Tämä on aika hyvin lunta vielä, vaikka se on painunut. Se on parikymmentä senttiä vielä. 15. Puhutaan koira tätä suora lattialle, kun tukittiin nuo reijät kahdessa alle, ettei karkaa niistä. Täältä, kato. Joo, siitä löytyy heti hukka. Tuu alla perkele kulee se. Lamppu autoon, täytyy jo hakee vielä se. Hei, mitäs koira tuli? Missä se on? Hei, mene, mene! Mitäs tämä mäyräkin, kun mä siihen malliin haukahtelin koira. Ja tuossa olisi yksi kansi tuossa. Se ei mahu tuolta kautta. Varmaan tuolla se elukka. Täytyy avata tuo kansi, niin se pääsee. Missä se on? Siirti vähän tuli tuolla, tuolla nurkassa oli. Tuolta pääsin sen näkeen supin, mutta sitten lähti tuonne puolelle. Ja tästäkin näin kerran. Tuossa oli pitkä aika sitten tuossa kohdalla supi. Pikkusen karvaa. Teki vajirilla, sehän lähti tuonne. Se on tuolla. Siellä kävi tuolla. Mäyrä kävi kurkkaamassa tuolla. Sillä on supit ja mäylät kummatkin. Sillä se koira mä ihmettelin ihan kuin mäyrällä olisi. Niin, tuosta päästiin ampua. Mäyrä siihen puhuttiin. Koira haukkui, ettei koira
koira häntä nykyisestä, niin saatiin koira pois. Ja vieläkö heiluu? No niin, eli otetaan pois sitten. Vaihdet seuraava, siellä on useampikin elukka. Se on semmonen ötökkä. Mennäpä sitten seuraava. Hittin pihalla, niin koira ei pääse sinne. Tämä tukittu kaikkien sen ovikin. No niin, sieltä löytyi toinen heti kuuluu. Vaimeesti kuuluu haukku. Perkele, se on tuolla rytiökasa alla. Nyt ei kuulu kyllä haukkua tästä liikkuu. Ja onko ne supit sitten täällä ollenkaan? Mistä se oikein? Tuo ruveta tuhkalla kahtoo. Ihan rakennuksen kulma. Tässä on just se saatana romahtanut huone, mihin ei pääse. Yrittää tosta purkaa vähän tätä alimpia lautoja, niin näkisikö se kivijala. Ja tuossa on tossa kohtaa on koira. Ihan tuossa kivijalassa melkein kiinni. No ei sitä tuosta pääse. Täytyy tuosta halaakin tuo ja tuosta tuo kivijalakani rautakangelas. Tästä on väliin kaatus, kun se koko paska tuosta tuonne metrin pätkä tuota kivijalaa. Kokeilla sille. Joo, se lähti tuosta kulumasta irti. Heti tuo rassalta kiviä irti tuosta. Voi ruveta näkemään sinne koira on jossain tuolla. Tuolla noin. Ja tuokin varmaan tuosta lähtee. No niin, tuosta se saatiin tuo auki tuosta koira pois ja sika näkyy tuolla parin metrin päässä. Se on siellä hengittävä, että oikein vaijerit saadaan pois. No niin, semmonen otus sieltä tuli. Onkohan siellä lisääkin vielä? No mitä? Joo, koira kävi hakemassa tuolla. Nyt kävi ekan kerran tuon keittiön allakin, mutta ei ollut siellä elukat. Tiedä, jos ne olikin sitten noitten supii. Ei kun oli varmaan noitten sikojen jälkiä nuo. Mitä katsottiin supii jäljessä, kun niin sulanut, niin vaikea oli kahtoa. Mutta oli, kun miettii, oli aika isoja näköistä, mutta kun ajateltiin, että se on sulanut vaan. Mutta se, kai ne oli noitten jäljet sitten, kun ei tähän löytyä. Siinä voi ottaa nokouset, jos rupeaa väsyttää metästyksen lomassa sinne. Pannaan heteen kake. Aika iso uuni. Joo, ei siellä varmaan ole enempää. Koira kävi jo jonkun aikaa tulla kuitenkin. Joo, ei siinä mitään. Tämä meni ihan hyvin, pari tuntia meni. Ei ihan sitä käyvässä. Tuli jo kannet päälle. Mikäs siinä? Ja sopii. No niin, tultiin kotiin. Se oli Liisalle, niin 39 ja 40 mäyrä oli. Mitä Liisa?
Oon vähän lähetä ottaa herkkuja. Herkkuja vähän.